miten mä nostan teille esimerkiksi hattua, niin on just se, että tänä aikana niin te olette kuitenkin ottanut haasteen vastaan. Te olette lähtenyt hoitamaan yhteisiä asioita. Ja se on todella, todella, todella isosti arvostettava asia. Ja ehkä se on semmoinen ensimmäinen esimerkki niille ihmisille, jotka kenties myöhemmin voisivat. Mä ajattelen nimenomaan nuoria ihmisiä, että joka tapauksessa sellaisia ihmisiä, jotka hoitaa yhteisiä asioita, niin niitä ihan välttämättä tarvitaan. Ja se on se tärkeä asia, koska nythän esimerkiksi se kehitys, mitä on tapahtumassa USAssa, on sellainen, että suuret korporaatiot ottaa siellä vallan. Eli sillä ei ole mitään merkitystä sitten enää sillä poliittisella järjestelmällä siinä vaiheessa, kun tällaiset valtavan suuret firmat määrittää sun elämän. Ja se on tilanne, jota vastaan, joka pitää ennaltaehkäistä, että sitä ei tapahdu Suomessa, eikä Euroopassa muutenkaan, vaan että me todella suojellaan sitä demokratiaa. Ja siinä mielessä mä todella isosti arvostan teitä, että te olette lähtenyt siihen hommaan mukaan. Mutta mikä oli teille se kummallekin, niin mitkä on teillä ollut, niin kuin, miksi te olette lähtenyt? Mikä on se syy, mikä on saanut teidät liikkeelle? Aloita vaan. Just se vaikuttaminen ja yhteinen tekeminen, että just tuossa naureskelin, että kaikki vähän kasaantuu aina yhdelle ihmiselle, mutta se on kyllä sitten niin saa itselleen jotain, kun touhuilee ja on ihmisten kanssa tekemisissä ja pystyy auttamaan ja viemään asioita eteenpäin ja se jotenkin monta kertaa näistä asioista puhuttu, minkä takia ihminen tekee helpompahan olisi olla niin kuin muurahainen keosella välittämättä, mitä ketulle kuuluu, mutta tavallaan sellaiset ihmiset, jotka on politiikassa mukaan ja järjestötöissä ja yhdistyksissä, niin se tavallaan yrittää maksaa ylimääräistä veroa yhteiskunnalle, haluaa olla enemmän yhteiskunnassa mukana kuin vain jäsenenä. Ei siellä sen kummempaa. Näinpä. Ja kyllä minä näkisin kanssa, että se on tässä hyvin tärkeää, että meitä olisi niin päättäjiä eri taustoista, ettei se menisi siihen, että meillä on ainoastaan päättäjänä ne, kellä menee jo valmiiksi aika hyvin, että olisi sellaista näkemystä ja jotain kosketusta johonkin ruohonjuuritasolle. Tai muuten tämä demokratia menettää sen legitimiteettinsä siinä. Mutta mikä se kysymyshän oli, että mikä sai lähtemään vaikuttamaan? Niin. No, kai se on jotenkin aina ollut kiinnostunut näistä yhteiskunnallisista asioista, kun kävi tuossa muistelemaan, että miten olette lukenut uutisia ja ollut kiinnostunut historian tapahtumista. Ja sitten se siitä, olinkohan me 20, kun me lupauduin lähtemään kuntavaaliehdokkaaksi silloiseen Anjalankoskeen kaupunkiin. Ja siitä vuodesta 2000 nyt on tullut käytyä jokainen kuntavaali tässä. Joo, niin tässä on varmaan meillä molemmilla on vähän se sama, että me ollaan pienin poikin katseltu, kun Kansan uutiset tulee ja luultu, että se on viikkolehti tai ilmaisjakelulehti, mutta ei se sitä ole ollutkaan. Niin, kyllä tässä jotain verenperintöäkin taitaa olla. Joo. Myönnetään. Mutta se, että niin kun aina tuntunut se, että niin kun pitäisi jotain tehdä ja sitten kun on asioita, mitä tehdä, niin sitten on tehnyt. Mitkä on semmoisia kaikkein niin kuin tärkeimpiä juttuja, mihin te itse niin kuin tähtäätte? Mikä olisi mihin te haluaisitte nyt tulevan valtuustokauden aikana, niin mihin asioihin te haluaisitte muutosta? Ja jos me mietin vaikka tuota hyvinvointialuepuolta nyt ensimmäiseksi, se on sellainen
sote-puoli, missä nyt itsekin on töissä, niin on hyvin kiinni siitä, että minkälaista työvoimaa, kuinka paljon meillä on siellä tekijöitä. Se on myös sitä hommaa, mitä ei tekoäly korvaa, että me saataisiin nämä paikat täytettyä ja meidän palvelut pelaamaan ja saataisiin piettyä yhteisesti huolta meidän Kymenlaakson asukkaista, niin se olisi ehkä se asia, että olisi työntekijöillä hyvä olla, ettei lähettäisi muille aloille tai muihin maakuntiin. Ja ehkä siinä on vähän eteenpäin jo mentykin, mutta tekemistä on, niin me ollaan aika riippuvaisia siitä, miten saadaan ne asiat hoitumaan ja palvelut pelaamaan. Niin, hyvin pitkälti samaa mieltä, että just tuo palveluiden laatu ja se saatavuus on hyvin tärkeää. Että siitä ei saisi leikata ja pitäisi kehittää. Ja hyvinvointialueella, jos puhut noista asiakaskyselyistä, niin hyvinvointialueelhan on pitänyt ja piti tehdä, ja oli merkitty, että pitäisi tehdä asiakaskyselyitä, mutta se on toteutunut noin 5% tämän ensimmäisen hyvinvointivaltuustokauden aikana. Että jos tällainen asiakastyytyväisyyskysely ja asiakkaiden tahto ja tällaista pitäisi niin kuin saada selvitettyä, että siellä ei niin kuin mennä suinpäin päättämään asioita kysymättä asiakaskunnan tarpeita. Ja just nämä nuorten asiat, etenkin mielenterveys ja päihdetyö, niin se on sellainen, mistä ei saa leikata eikä saa vähentää enemmänkin panostaa. Että ne on, sieltä säästetyt eurot on tosi kalliita euroja. Totta. Joo, se on ihan satavarma juttu, että ne kyllä menee, se kasautuu, se syrjäyttää nuoria. Ja okei, mä sen verran tässä varmaan voin sanoa näin vanhana opettajana, että kun mä tapaan mun entisiä oppilaita, jotka on jo niin kun pääset koulusta kauankin sitten, niin mulla on sitten kertoneet tällaiset omista kavereistaan, omista luokkakavereistaan, että todella laaja kirjo on, mitä kaikkea on tapahtunut. Että on sellaisia, jotka on ajautunut huumeiden ja päihteiden kanssa niin tiukkaan koukkuun, ettei ne pääse siitä pois, eivät kykene enää siitä pääsemään jaloilleen. Ja sitten toinen ääripää on tämmöisiä kansainvälisiä uria tehneitä ihmisiä, että se skaala, niin kuin, että mihin ihmiset menee, niin se on aivan valtavan suuri. Ja nimenomaan nuorten se ei ole pelkästään niin kuin mielenterveysasia, vaan se on ihan se semmoinen, että nuorten elinympäristö. Että saada semmoinen elinympäristö nuorille, että semmoinen ennaltaehkäisy jo. Ja silloin mä ajattelin, että nimenomaan neuvolapalveluilla on suuri rooli. Että siellä on niin paljon sitä sellaista, mitä voi tehdä, ja se turvaverkkosysteemi. Että sä sanoit, Riku, siitä koulumaailmasta, että sulla on semmoinen kokemus ollut, että se yhteistyö on toiminut hyvin. Millainen kokemus teillä on siitä eri tavallaan palvelujen, jotka tähtää samaan, vaikka nyt just nämä terveyspalvelut, niin millainen kokemus teillä on niiden yhteistoimijuudesta, kuraattorien, opinto-ohjaajien, oppilashuollon ja terveydenhoidon? Mikä kokemus teillä on siitä tällä hetkellä? No, minulla on ainakin hyvä, ja minusta se on hyvin verkostoitunut, niin kuin terveydenhuolto, sosiaalitoimija, kunta ja opettajat, kuraattorit, verrattuna siihen, mitä niin kuin nuolla on oltu lapsia, nuoria, niin ei sellaisia resursseja tai verkostoja ollut, kun kaikki meni paperilla, ja nyt ei siis tarvitse olla mitään hämminkiä eikä ongelmia, mutta kaikki on niin kuin saavutettavissa, ja kaikki tulee tietoa, ja minusta toimii niin kuin ainakin toistaiseksi hyvin. Joo, tietysti siinä oli vähän
pelkoa, kun nämä meni eri organisaatioihin Niin. nämä järjestelmät ja muut, mutta se on tietysti sivuseikka, että miten se oikeasti yhteistoiminta siellä kouluilla hoituu. Et nyt kun tietty osa palveluista meni sinne HV-alle, niin siinä tulee kaikki nämä tietosuojat ja muut vastaan, mutta kyllä mullakin on tuossa pari teinehän nekin alkaa olla kyllä. Joo, eihän siinä mikään auta, täytyy se myöntää vissiin. Niin on kyllä huomannut, että on hyvin toiminut nämä omakohtaisesti. Joo, sen verran mä voin tietenkin vanhana opettajana sanoa näistä viimeisistä vuosista, kun on ollut töissä, että tuntuu hirveän raskaalle sellainen, että opettajia on jotenkin syyllistetty ja puhuttu jostain pervoilusta koulussa ja muusta, jotka on täysin niin kuin disinformaatiota ja valepuhetta, valetietoa. Että opettajien asenne, millä opettajat tekee sitä omaa työtänsä siellä ja niiden nuorten parissa, niin ne on todella sitoutuneita ja ammattitaitoisia ja osaavia ihmisiä ja ovat valmiita tekemään yhteistyötä, mutta siis se kokemus ainakin, mikä mulla on ollut, niin on ollut just se, että se kuraattori, koulupsykologi tai nämä muut, niin todella harvoin pääsevät käymään siellä koululla. Terveydenhoitajan vastaanottoaikoja on supistettu ja se terveydenhoitaja käy monessa muussa paikassa. Eli niin semmoinen oppilashuolto, niin se on, kyllä se joutuu tekemään tosi tiukkojen raamien puitteissa erittäin haastavaa työtä, koska nuoret on todella paljon pahoinvoivia nuoria. Eikä pelkästään Kymenlaaksossa, vaan ihan voi sanoa, että maailmanlaajuisesti. Joo, totta kai niin kuin kaikilla vanhemmilla on se suurin rooli siinä, mutta sitten kun kellä ei ole chassia vanhempia, että olisi resursseja ja muuta niin huolehtii, niin sitten meillä pitäisi olla se turvaverkko siellä niin kuin olla niin kuin valmiina, että päästään aikaisessa vaiheessa olemaan siinä mukaan tukemassa. Joo. Ja nuorten asiat pitää olla esillä, lasten ja nuorten asiat pitää olla myöskin esillä. Että sä sanoit tuossa Mika, että on huolestuttavaa, että tämä ukkoutuu ja mummoutuu tämä Kymenlaakso ja se on ihan oikeasti iso ongelma. Ja nyt kun me puhuttiin tästä puolesta, että raja on kiinni eikä ole sitä kauppaa eikä turismia samalla tavalla kuin oli silloin, kun ajateltiin, että siitä olisi. Se toinen puoli asiasta on se, että myöskin kaikella rikollisella toiminnalla, niin ne joutuu vähän käyttämään varmaan jotain mutkallisempia reittejä, en tiedä. Mutta se on myös todella iso asia, koska sitten ne nuoret, jotka niin kuin se on just mitä sä puhuit Mika siitä hintalapusta, niin sehän menee juuri näin, että jos nuori putoaa oman elämänsä raiteelta, niin kyllä niitä ottajia on. Ja ne ei todellakaan ajattele sen nuoren parasta, vaan jotain ihan muuta. Joo, kyllä nämä tällaiset eksyneet sielut tuot sitten poimitaan valitettavasti yleensä sellaisia toimia, joissa ei sitten hyvin käy. Niinhän se on, että sen takia just se turvaverkko olisi hyvä olla viritetty koko aika ja jatkuvalla syötöllä olla varuillaan. Ja just se, että vanhempien resurssit, luulin, että ruuhkavuodet tarkoittaa pikkulapsiarkea, mutta ei tarkoita. Niin, ja sitten vaikka olisikin jonkunlaisia resursseja olla lastensakaan, ja jos jossain nyt olen ehkä elämässäni onnistunut ehkä olla hyvä isä, mutta silti minulle ei ole, tässä pitäisi alkaa niin kuin pikkuhiljaa näiden tietää omat ammattinsa ja mihin kouluun he menee. Nyt kun sitä ei löydy, niin minä en ole se henkilö enkä ammattilainen niin kuin ohjaamaan omia lapsiani työuralle, koska siinä minä saatan itse aiheuttaa jo vahinkoa tekemällä niin. Tässä
tunnen piston sydämessäni, kun olen itse ollut mukaan tietävinä niin paljon asioita ja olen kyllä saanut melkoisesti pyyhkeitä aiheesta, että jos jonkun neuvon voi niin kuin vanhemmille sanoa, niin anna sun lapsen valita, mitä hän haluaa elämässänsä oppia ja tehdä, mutta tue silti häntä niin kuin oikealle tielle, että kaikista ei voi tulla some-influenssereita eikä TikTok-makeup-videoiden tekijöitä, että kannattaa ehkä varmemman päälle pelata, että kyllä toi käsillä tekemisen taito on kuitenkin, Riku, vaikka nyt tällä hetkellä se ei ole mikään jättibisnes, mutta kyllähän sä nyt oot melkoisesti pystynyt niin tekemään asioita sillä taidolla, mikä sulla on käsityön taitajana. Joo, just kun itsellähän on tämä ongelma, että hän mielekään tiedä vielä, mitä minä ison alkaisin tekemään. En minä tätä valinnut, se vaan tuli. Minun pakko lähteä töihin. Jäi suunnitelmat kesken, että miten sitä alkaisi opiskelemaan. Joutaahan sitä vielä. Joutaa. Voi kuule, minäkin aloitin, kun pääsin eläkkeelle, niin aloitin XAMKissa opiskella, että suosittelen lämpimästi kaikille. Minkälaisena, Mika, sä näet sun oman alan, sun työn, mitä teet, niin sen tulevaisuuden? No, minä olen tuolla kehitysvamma-alalla itse NS-urani tehnyt, jonka silloin vahingossa päädyin minäkin sinne. Mutta kuitenkin, että se tulevaisuus, sinänsä, sehän on just sitä, että siinä pitää olla läsnä ja tarvitaan sitä ihmistä olemaan ihminen toiselle, tukemaan ja ohjaamaan ja auttamaan ja näin poispäin. Et se perushomma ei siitä kyllä varmaan niin kuin, totta kai niin kuin tulee tietoa lisää ja asiat kehittyy ja tekniikkakin kehittyy, mutta se ei häivy mihinkään se, että se ihminen siinä on se työkalu. Et kyllä se välillä, vaikka niin kuin ei sinänsä päivässä olisi ihmeemmin tapahtunutkaan mitään, että vaikka olisi ihan normipäivä, mutta kun sä oot kaiken 8 tuntia siinä sosiaalisena ja käytät itseäsi työkaluna, niin se voi olla välillä vähän sellaista väsyttävää. Se on rankkaa hommaa ja sitten just kehitysvammaiset ihmiset on just tätä porukkaa, jotka on todella haavoittuvassa asemassa meidän yhteiskunnassa. Ja ihan tämmöinen näkökulma siihen, että kun kaikilla on nykyisin tämä älykännykkä, niin heidän, siis tätäkin Markku sivusi tuossa siinä edellisessä Zoomissa, että siitä saavutettavuudesta. Että älykännykän kauttahan nämä niin kuin ihmiset, jotka eivät ymmärrä, mitä kaikkea se voi tehdä heidän elämällensä. Miten vaarallista se voi olla. Siis he voi jaella heidän pankkitunnuksia, he voi tehdä siis, kun he ei osaa niin kuin varoa kaikkea niitä karikoita, mitä siellä ja koukkuja, tai jäädä johonkin peliin koukkuun, tai mitä tahansa voi tapahtua. Et siinä mielessä just se, että on eläviä ihmisiä, jolla on aikaa tällaisten ihmisten kanssa olla ja pitää heistä huolta, niin miten tärkeä asia se on. Se on osa meidän yhteiskunnan turvallisuutta, myös tämä. Näin just, ja sitten kun ei välttämättä osaa suodattaa, mitä kaikkea sieltä älykännykän kautta tulee sun ruudulle, niin että missä sitten menee todellisuuden raja ja näin. Joo, ja tämä pätee myöskin siis nuoriin, ihan samalla tavalla lapsiin. Kyllä. Että niin kun, kyllä jos on tyhjöt täyttyy kyllä aina, ja kilpailijoita on. Että mä mietin nyt tässä, kun ruvetaan kohta lopettelemaan, niin sitä, että mitkä olisi sellaisia asioita, mihin te haluaisitte kannustaa just nuoria, ja mitkä vois olla sellaista yhteisöllistä toimintaa, mitä voisi kehittää eri tahojen välille.
niin kuin, ei kuplauduttaisi vaan pidettäisiin yhteyttä. Et mä näen, että kulttuuri on ihan hirveän tärkeä ja musiikki on ihan hirveän tärkeä siinä. Ja semmoiset tapahtumien järjestämiset on tosi tärkeitä. Mut millaisia juttuja te näette, mitä te suosittelette ja mitä teillä on työn alla nyt siinä mielessä yhteisöllisyyden ja vuorovaikutuksen ja mukana pitämisen näkökulmasta? No se kulttuuri, mikä on lähellä sydäntä ja just odottelin, että pitääköhän minun lähteä Jaalankosken teatteri vielä käymään tänään hakea tyttäreni sieltä. Mutta sellainen kulttuurin jalkautuminen olisi niin kuin tärkeää. Se tulisi niin sellainen matalan kynnyksen tekeminen etenkin nuorille. Että kulttuuri on typerä sana siitä, kun se on äärettömän laaja se skaala. Kyllä. Ja se, että se osallistuminen ja tekeminen ei ole ehkä ihan samaa kuin mitä meillä setämiehillä oli silloin, kun bänditreenikämpillä pyörittiin. Mutta että tietysti se on vähän erilaista ja se pitää niin kuin hyväksyä, että voi olla vaikka jotain etänä tapahtuvaa osallistumista digilaitteiden kautta ja se, että se kulttuuri elää ja tehdään asioita, että se olisi minun mielestä tärkeintä, että niin kuin, ja yhteistyössä, että mitä siellä Päivi sanoi tuosta kuplautumisesta, niin se on ihan täysin totta, että jos ei me nähdä ihmisiä, ketkä on eri taustoista, voi olla eri mieltä eri puolilta, niin kyllähän tämä nyt menee aika niin kuin, tämä yhteiskunta ei ole sit kovin yhteistä enää siinä vaiheessa, että kyllä tässä niin kuin se kulttuurilla ja tekemisellä ja demokratialla on iso rooli. Että se demokratia-käsitekin pitäisi madaltaa, että just mitä näitä aluetoimikuntia ja muita on, jotka tietysti on vähän varttuneemman väen temmellyskenttiä jo nyt, mutta se nuorten osallistaminen asioihin niin olisi äärimmäisen tärkeää. Joo, siis just mainitsit tuon kuplautumisen, niin sitten jos haluaa nuorille hyvää, mukavaa yhteisöllistä toimintaa, niin politiikka on yksi. Että tuli tuosta kuplautumisesta mieleen, että kun tämä somekeskustelu on aika irvokasta välillä ja riitelyä ja halveksuntaa ja pahoja puheita, mutta sitten taas eilen oli puolueet kaikki manskilla ja siitä jäi ihan äärettömän hyvä mieli, koska pystyttiin puoluetaustasta riippumatta jutella ja juoda mehua ja kahvia ja kaikilla oli samanlaiset linjat ja kaikilla oli mukavaa ja hyvin tultiin toimeen ja ei se politiikka ole sitä, mitä me luetaan iltapäivälehdistä tai somelööpeistä, vaan siellä on vaan erilaisia ihmisiä, ruohonjuuritasosta yritysjohtajia ja niillä on vaan erivärinen puoluemerkki. Ihmisiä ne kaikki on.